Tervetuloa tekemään kiitollisuus keholle -harjoitusta. Tässä harjoituksessa on aivan erityisen tärkeää, että otat parhaan mahdollisen asennon. Voit istua tai olla makuullaan mielesi mukaan. Aukaise kaikki kiristävät vaatteet ja laita päällesi halutessasi peitto. Ja aisti oma kehosi. Aisti lattian tai tuolin kannatus. Aisti jalkapohjat, kaikki varpaat ja jalkaterät. Aisti kaikki tuntemukset jaloissa, jalkapohjissa ja varpaissa. Ja aisti sääret. Pohkeet, sääriluut. Kaikki tuntemukset kehon pinnalla ja syvemmällä. Aisti polvet, polvilumpiot ja polvitaipeet. Aisti reidet, sisäreidet ja ulkoreidet. Aisti reisien iho ja reisiluut. Tunne omat jalkasi lantiosta alasasti. Aisti, miten hienot jalat sinulla on. Jalat, jotka kävelee, ehkä juoksee, tanssii, kuljettaa sinua joka ikinen päivä kaikkialle, minne haluat mennä. Tunne, miten voit kiittää omia jalkojasi siitä, että ne ovat olemassa ja niin kovin tarpeelliset. Aisti sitten lantio, pakarat, lantion pohja, sukuelimet. Tunne koko lantion alue, syvältä sisältä ja ulkoa. Lantiossa on usein valtavasti erilaisia jännityksiä. Tunne, miten koko lantion alue saa pehmentyä, avautua, päästää irti. Ja aisti alavatsa. Me usein puristetaan tai jännitetään tiedostamattamme vatsaa. Tunne, miten tässä hetkessä, juuri nyt, vatsa saa luvan päästää irti, pehmentyä, avautua, levätä. Aisti
Aisti, miten sisähengityksellä vatsa nousee hiukan ja uloshengityksellä se tulee takas. Aisti, vatsan lempeä aaltomainen liike, avautuminen ja sulkeutuminen. Lantiossa ja alavatsassa on meidän kehon keskus. Tunne, miten voit tuoda oman huomion kehon keskustaan. Aistia elämän voiman, seksuaalisuuden, lantiossa ja alavatsassa. Tunne, miten voit laajentua ja levätä omassa voimassasi. Ehkä voit kiittää lantiota ja alavatsaa siitä voimasta, mitä ne kantavat. Aisti alaselkä, kyljet, yläselkä ja selkäranka. Selkäranka joustaa, kääntyy, kantaa kehoa joka päivä. Aisti kaikki selkärangan vieressä olevat lihakset, lapaluiden väli. Ja tunne, miten paljon sinun selkä on kantanut. Ja tunne, miten kaikki kantamukset saa tässä hetkessä valua alas. Kiitä omaa selkää kaikesta siitä joustavuudesta, mitä siinä on. Ja kaikesta siitä, miten paljon sun selkä on kantanut. Ja vie sitten huomio palleaan, rintakehään. Ja tunne, miten sun sisällä on kaikki sisäelimet. Suolisto, maksa. Haima, perna, keuhkot. Ja tunne, miten ne kaikki työskentelee tässäkin hetkessä täysin automaattisesti, täysin itsestään. Ilman, että sinun täytyy millään tavalla kontrolloida tai vaikuttaa siihen. Lähetä kiitoksesi kaikille sisäelimille, miten hienosti ne joka ikinen hetki pyrkii auttamaan sun kehoa. Ja aisti vielä hengitys, rintakehä pallea. Kaula, kurkku. Ja tunne, miten automaattisesti keuhkot työskentelee joka hetki, antaen puhdasta happea sun keholle. Ja vie sitten huomio käsiin. Ja käsi varsiin, olkapäihin. Aisti kädet, ahkerat kädet, jotka tekee jokainen päivä
arkisia töitä. Ja aisti kädet, käsivarret. Tunne sun ahkerat kädet, jotka joka ikinen päivä tekee aamusta iltaan kaikkia arkisia askareita töissä, kouluissa. Ja aisti sinun kämmenet, sormet. Miten hienot kädet sinulla on. Kädet, jotka voi hoitaa toista. Antaa hellyyttä, myötätuntoa, kannatella, auttaa. Kiitä mielessä sun käsiä, kaikesta siitä työstä, jota ne joka päivä on tehneet. Ja vie huomio hartioihin ja niskoihin. Tunne, miten kaikki lastit, kaikki kantamukset saa päästä irti. Tunne, miten hartiat ja niska saa levätä, pehmentyä, avautua. Ja aisti pää, kasvot. Aisti silmät, jotka näkee, korvat, jotka kuulee, suu, joka puhuu. Tunne, miten valtava lahja kaikissa aisteissa on. Ja aisti aivot, jotka tekee taukoamatta työtä, yrittää ymmärtää, yrittää auttaa, yrittää selviytyä. Tunne, miten kaikki aivopoimut saa höllentyä, päästää irti. Joskus meidän aivot on niin kuin tiukkaan puristunut nyrkki. Tunne, miten ne saa avautua niin kuin käsi, joka avautuu nyrkistä avoimeksi. Kiitä sun aivoja, mieltä, kaikkia aisteja siitä, miten paljon ne sulle antaa. Ja vie vielä viimeiseksi huomiosi sydämeen. Missä kohti kehoa sydämen syke tuntuu kaikista voimakkaimmin? Tunne, miten sydämen syke voi laajentua koko kehoon. Aisti, miten sydän pumppaa puhdasta verta, energiaa sun kehon joka ikiseen soluun. Tunne, miten sun rintakehä voi avautua, laajentua. Ja aisti, miten sun sydän voi rakastaa. Miten se on täynnä rakkautta. Miten se haluaa rakastaa ja ottaa rakkautta vastaan. Ja kiitä mielessä, miten hieno sydän sinulla onkaan. Miten hieno,
rakastava sydän. Ja vie sitten huomio hengitykseen. Aisti sisään hengitys ja ulos hengitys. Tunne, miten keho voi rauhassa alkaa herätä. Sä voit heiluttaa sormia ja varpaita. Ja kiittää itseäsi siitä, että sä annoit itselle tämän harjoituksen. Ja sit kun oot valmis, voit avata silmät ja tulla takas tähän nykyhetkeen. Kiitos.